Mulla on eri kivi ja tässä on meidän ostokset, eikä kuulukin mitkä te näette mun päässä, okei. Otetaan tää, missä se on? Otetaan tää mukaan tähän erään, tämä, en tiedä mikä tää on. No tää mikrofoni, mikä on kuullut keskiin, en tiedä mikä se on. Mut sitten tämä, tässä on käsituki, tässä hirmatossa. Kattokaa. Mutta käsituki. Siinä oli meidän ostokset. Se olisi moimo. Miksi täät... Ja se olisi moimo. Niin, miksi täät löytyi tämmönen? Miksi täät löytyi tämmönen? Rautalankaa. Ja siis tässä on tää hirmatta. Oho, hupsista. No, heippa.